gotta contact the living. We all wanna love. Not sure I understand. Mä oon main valokuvaaja. Mä oon sen. This role siis I've been given. Mulle esimerkiksi ero olisi nyt pikkasen vaikea juttu, koska mulla on tosi kiire. Miksi mä en ole käynyt? Haluatko nähdä mun uuteen tatuoihin? I'm married. I'll be happily married, but... Mies haluten. Älä tiedä, että tuu hajaville. Kebabit ja pizzat ja hampurilaiset on sikujen ruokaa! Koska mulle voi tehdä kyllähän sitten mitä vaan. Hei mitä vaan. I'm preparing to leave. I just wanna feel real love, feel the home that I live in. I cannot get enough. Here in Finland too, we love very much.